Moikka! Tänään tehdään helpot Lindströmin pihvit ja jälkkärinä yksi pannarivariaatio, joka mun ehdoton suosikki, eli Ahvenanmaan pannuakkuja. Nyt tehdään sitten Lindströmin pihvimassa ja mulla on jauheliha valmiina täällä kulhon pohjalla ja siihen lisätään nyt sitten punajuuri perunasosetta. Tehdään pieni reikä tuohon pussin päähän ja tämän jälkeen sitten puristetaan täältä, niin me saadaan kätevästi tämä sose pois. Lisätään muita aineita, eli korppujauhoja, sipulia, jotka mä oon leikannut ihan pieneksi, kaprismarjoja, sitten vielä yrttejä, oreganoa ja yksi kananmuna, pikkasen mustapippuria ja vielä lisätään yksi teelusikka suolaa. Ruoka ilman suolaa ei maistu miltä, pikkasen pitää aina olla. No ja nyt lähtee sitten sekoitushomma käyntiin. Mä muotoilen kahden tällaisen lusikan avulla tällaisia soikeita paloja. Tänhän toki voi ihan vaan lusikalla laittaa tästä, toimii oikein hyvin. Sitten kastetaan vähän veteen sormia ja taputellaan tämmöiseksi ohueksi pihviksi. Noin, ja tämän jälkeen laitetaan sitten Lindströmin pihvi tuuniin. Ja 15 minuutin kuluttua pihvit on valmiit ja nyt me lähdetään tekemään sitten pannaria. Ahvenanmaan pannukakku eroaa perinteisestä pannarista siitä, että sinne mukaan tulee sitten mannaryyni, tai oikeastaan mannapuuro. Nyt mulla on kuuma maito, johon mä lisään sitten mannaryynit. Ja nyt muutama minuutin kypsennys ja me saadaan puuro valmiiksi. Kannattaa silloin tällöin aina sekoitella tätä, niin tulee tasainen hyvä puuro. Eli puurokeiton loppuvaiheessa lisäsin ihan vähän suolaa ja sen jälkeen laitoin sen sitten ihan uuteen puhtaaseen astiaan jäähtymään. Ja nyt lähdetään lisäämään sitten muita aineksia. Ensin laitetaan kananmunat. Sitten lisätään sokeria, vehnäjauhoja, kardemummaa ja pikkasen suolaa. Ja tämän jälkeen sitten sekoitetaan vaan valmiiksi pannaritaikinaksi. Ja nyt kun meillä on jauhoa täällä mukana, niin ei kannata kovin voimakkaasti sekoittaa, ettei tule sitkoa liikaa. Ihan tämmöinen kevyt sekoitus vaan riittää. Ja sitten siirretään pannaritaikina pellille, muutama voinokare pintaa ja sen jälkeen uuniin. Lindströmin pihvit tuli uunista, lisäkkeenä paistettua sipulia, se sopii siihen todella hyvin. Ja otetaan vähän ruisleipää vielä, saadaan täydellinen ateria valmiiksi. Jälkkärinä pannari on valmis, muutama viipale vielä siihen lisää ja mä varasin itselleen 3 palaa, se on niin maistuva. Me nähdään jälleen huomenna, nyt on vähän viimeisteleviä pannaria. Tervetuloa silloinkin mukaan, moi moi!